Porakonelli, heippa rauhaa. Täällä on taas Mallikari mestoilla katsomassa, että löytyisikö se kallaa. Ja kaukana, että täällä on pilkkiä, johonkaan meidän kymmenkunta katsomassa. Ja tarkoitus olisi tänään vähän käydä niin ite hoksaamia juttuja. Ja jonkun verran netistäkin katsottu niin porakoneen käytöstä. Vähän, että kun moni puhuu, että kun ne kahavoja poikki ja kaiken näköisiä ongelmia on ja jollakin vienyt peukalonkin ja kämmeniä murtunut ja sormia murtunut ja muuta. Että mullakin on joku akku käyttöinen tommonen vehe ja mulla on siihen sitten tuo kairakin ollut pari, mutta nyt on tosiaan tuo Strike Masteri ja on kyllä tyytyväinen. Katsotaanpa siitä, kun päästään tekemään reikiä, että minkälaisia juttuja itsellä on tullut mieleen. Ehkä toivottavasti jonkun peukalon takia ei voi säästää näillä vinkkeillä, jos jotakin kiinnostaa. Katsellaan. No niin. Elikkä ollaan se ensimmäisen reijän kohdalla, tai mitä aletaan tekemään reikää, niin tämä on mä löysin tämmösen penkki meinaa hajota. Tässä on vähän niinku tämmöstä jäätä tässä kohin, niin ajattelin, että siitä vähän valua tulisi tonne jaalle. Tää on aika tasainen lumipeite, niin se voisi houkutella pikkutökkää ja sitä myöten sitten tuommoista isompaa mölliä. Mutta takana porakone. Mulla on aina kun mä kuljetan, niin mulla on ilman akkua ja sitten tässä on tämmönen kytkin, millä vaihdetaan pyörimissuuntaa. Eikö niin? Tämä kun laitetaan tuohon keskelle, niin liipasinta ei voi painaa, eli se on turvallinen. Ja nopeus aina, niin tuo ykönen, eli hittaalla vaihteella pyörittää. Ja mulla on tämmönen rimpula kiinnitys, eli tämä ei kestä tosiaan minkäänlaista väärinkäyttöä. Tämä on tosi tehokas kone, mutta tuo kahavan kiinnitys on tommonen rimpula, mutta mä oon sillä 3-4 vuotta kairannut ja hyvin toimii. Ja tämä ei tosiaan, kun tuo on lukittu, ei pysty painamaan liipasinta. Ja kaikki kädet täältä liipasimelta pois, kun kiristetään tämä tähän kairaan kiinni. Oho. Meni väärään suuntaan. Se on ihan normaalia. Tämä noin ja se naksattaa ja se on kiinni. Ja tosiaan akku ei ole vieläkään paikallaan, niin mä yleensä otan sitten teräsuoja irti täältä. Tämä on tämä Strike Masterin teräsuoja vähän semmoinen, että joka toinen päivä on hyvä ja joka toinen päivä huono. Se joskus lähtee kun polokasee ja joskus pitää laittaa sormia tonne väliin. Mä en oikein tykkää tosta sormihommasta. Kone on vieläkin lukitussa tilassa, eli sille ei pysty kairaamaan. Ja se on siinä käyttövalmiina. Ja mä ite, niin mä oon vasenkätinen. Niin mulla on vasen käsi aina liipasimella. Ja tämä käsi, niin tämä ainoastaan niin pitää tätä kairaa tällä tavalla, että se ei pääse pyörähtämään tuonne, kun kairaa. Ja sitä ei tarvitse ottaa näin kiinni. Ei siis sormet ympäri eikä ali eikä mitään. Ja kädet aina pidetään kaikki täällä porakoneella ja kaikkien pitää olla kiinni jossakin. Eli dominoiva käsi porakoneella, kahavalla, liipasimella. Vähempi aktiivinen käsi sitten tässä kahavalla. Ja kun aletaan kairaamaan, niin otetaan tukeva asento. Mielellään piikit, jos on liukasta, ja jos ei ole, niin varovasti painetaan ja kiinnitetään koneet sitten oikeaan nopeeseen. Päästään siirtymään tänne päälle. Ja mulla on tosiaan tämä käsi tässä, niin tämä ihan pistää tätä, ettei se pääse pyörähtämään. Kesävaiheessa, kun aletaan mennä vähän syvemmälle, niin mä otan tuo porakoneen akun tuonne lantiolle, mutta tässä on tärkeää, kun näin lähelle meet porakonetta, että sulla ei ole mitään roikkuvia juttuja vaatteissa, mitkä voi mennä tuonne väliin.
käyttöjärjestelmän korraamista. Oho. Tämä ei ole mikään nopeuslaji, ei ole mikään kiire mihinkään. Eli ihan rauhassa voi tehdä. Ja kun menee läpi, niin mä päästän heti kahvasta irti. Ja lukitten tuon, eli mä en voi enää painaa liipasinta. Automaattinen rutiini mulla. Sitten mä potkasin tältä puolelta lumet pois ja humppaan tämän. Mä siksi humppaan tätä vettä tähän jäälle, koska jos on ohut lumikerros, niin se lumikerros sullaa ja se päästää enemmän valua tästä kohin tuonne. Ja nyt kun on kairattu, niin joko laittaa teräsuoja päälle tai kaira porata jäähän. Mä yleensä itse on nyt lukossa, eli ei pysty painaa liipasinta, niin mulla se säilyy tässä tämä kaira. Ja niin ei ole paras mahdollinen paikka esille, mutta mä oon oppinut sitä varomaan. Mutta vahinkohan siinä sattuu. Mutta kaikista paras on. Tämä on tosiaan hyvä ja kätevä tämä Strike Masterin teräsuoja, eli tämä saadaan tuohon. No. Se on siinä. Se ei pistä ketään tuo kaira. Tiellä. Ja sitten mulla on tämä sama akku, mikä mulla on akkuporakoneessa. Tämä on 4 amperitunnin akku, 18 volttia. Niin, mulla on täällä Garminissa tämmönen Soviti. Ja samalla akkulla toimii kaikuluotain kuin mitä toimii tuo porakone. Niin mun ei tarvi ylimääräisiä akkuja eikä mitään filippeitä kantaa. Ja mulla on tommonen tosi kätevä tuo laatikko, tuommoinen joskus jostakin jotakin tilasi. Se oli tommonen styroksilaatikko, mikä oli teipattu valmiiksi. Niin siellä pakkasellakin niin säilyy nuo vehkeet sulana. Tässä on 6,2 metriä, 6,1 metriä vettä. Ja laitapa katsoa löydetäänkö me pilikki, mutta tosiaan tuoko kairaa niin dominoivalla kädellä kahvasta. Toinen käsi vaan pitää apuvarresta, että se ei pääse pyörähtämään, ja sitten porataan dominoivalla kädellä ja voi lantiolla pitää siitä akusta. Ja ei saa ikinä kahvasta nostaa. Heti kun oot läpi, niin päästät irti kahvasta ja pelkästään yhdellä kädellä. Ei enempää saa käyttää käsiä siinä, niin ei tule vahinkoa. Lähdetäänpä katsoa, löytyykö sitä kallaa. Kello on 3 ja
Alkaa paukkumaan niin sanotusti. No niin, semmonen reissu tällä kertaa. Airan käyttö ja jokunen kalaakin. Ollaan tuli vähän, mutta ei se mitään. Menee semmoinen. Saatiin muita juttuja. Ei muuta kuin kireitä siimoja ja seuraavaan kertaan. Näettekö, annatte ei tulla iltapäivälläkin, että illallakin syö.